Hei, tässä videossa kerron, kuinka lisätään UTP-tietoja pyöräilyreiteistä. Ja oletetaan nyt, että käyttäjät on katsonut ensimmäisen videon tuosta retkeilyn ja ulkoilusisällön syötöstä. Niin siellä on hyvin paljon samanlaisia kenttiä kuin pyöräilyssäkin, mutta tietysti kun laji on eri, niin pyöräilyyn liittyy myös muitakin asioita, jotka sitten kuvataan näissä pyöräilyn UTP-sisältökentissä. Mennään suoraan asiaan ja oletetaan taas, että käyttäjällä on ulkoilutietopalvelun sisällönsyöttäjän käyttöoikeudet näihin pyöräilykohteisiin. Ja meillä onkin tässä ensimmäisenä tämmöinen olemassa oleva reitti. Ja olen nyt sitten selkeyden vuoksi suurentanut tätä näkymää jonkun verran, että on helpompi katsoa, että mitä näiden kenttien sisällöissä lukee ja on vähän ehkä helpompi nähdä sitten. Voisi myös sitten tehdä sillä tavalla, kun itse rupeaa syöttämään tätä tietoa, niin suurentaa tätä näkymää. Helpompi hahmottaa. Ja tässä alkuvaiheessa sitten voin muistuttaa jo, että kannattaa tallentaa hyvin säännöllisesti tämä sisältö, mitä tänne syötetään, ettei tule vahingossa tehtyä turhaa työtä ja joutumasti aloittamaan kaiken alusta. No mutta, ensimmäisenä tietysti nähdään reitin nimi täällä. Ja sitten tämmöinen yleiskuvauskenttä on tässä olemassa, johon voi sitten muutamalla lauseella kirjoittaa esittelyn sen reitistä ja erityispiirteistä. Ja tämä tulee sitten ensimmäisenä näkyviin sinne ulkoilutietopalvelun eli Lontoon palveluun sille kohteen näkymään. Sitten voidaan tehdä kohdekuvauskenttään kirjoittaa tarkempi kuvaus tästä kohteesta eli reitistä. Voidaan sitten kirjoittaa siihen tietoja tästä reitin kuljettavuudesta, sen varrella olevista nähtävyyksistä, taukopaikoista ja palveluista. Ja ne kannattaa kirjoittaa omiin kappaleisiinsa semmoisiin hyvin tiiviisiin ja ytimekkäisiin kappaleisiin. Reitin muistiinpanot sitten täällä on seuraava kenttä, johon voi vielä täsmentää kuvausta reitistä. Ja tässä on järkevä kirjoittaa sitten tietoa sellaisista osuuksista, jossa on erityisen vaativa osuus pyöräilijälle, taikka sitten jotakin vaaran paikkoja, vaikka jos tuo reitti saattaa kulkea jonkun vilkasliikenteisen tien yli, niin kannattaa huomauttaa tässä siitä. Ja kohokohdat on sitten tämmöinen, mitkä on sellaisia erityisen merkille pantavia juttuja siitä reitistä, että on vaikka hienoja pysähdyspaikkoja tai näköalapaikkoja tai vastaavia, mitkä tekee siitä ajokokemuksesta vieläkin positiivisemman ja semmoisia helmiä vähän sitä, mitä siinä paikan varrella on. Tähän kannattaa ehdottomasti vaikka pysähtyä tai muuta. Ja tältä pluspainikkeen takaa päästään lisäämään se aina se yksi kohokohta kerrallaan. Sitten kun se on lisätty, niin tietysti painetaan OK. Ja sitten taas lisätään uusi kohokohta aina tältä plussan takaa. No sitten pyöräilijöille soveltuvia pyöräilylajeja, eli mitkä tälle reitille sopii, niin voidaan valita täältä alalajikohdasta. Voidaan valita joko yksi, jos siinä vain yhden tyyppinen pyöräily on mahdollista. Mutta sitten voidaan valita myös kaikki. Esimerkiksi talvipyöräilyreitti voi olla olemassa samalla alueella, niin kuin tässä esimerkkireitissä, niin missä kesälläkin ajetaan. Ja sitten reitin pituus voidaan tähän syöttää tänne kenttään käsiin, tai sitten tällä automaattitoiminnolla niin laskea tästä koko geometriasta automaattisesti, ja se tulee sitten näkyviin tähän kenttään se oikea luku. No sitten reitin arvioitu kulkuaika. Vähintään enintään yksikkö on sitten minuuttia, tuntia tai päivää. No pitkät tietysti semmoiset 100 kilometrin pyöräilyreitit niin mitataan päivissä. Reitin arvioitu haastavuus on tässä. Meillä on tällä hetkellä tämmöinen 5-portainen asteikko. Jossakin vaiheessa tulee olemaan varmastikin kansainvälinen tai kansallinen pyöräilyn vaativuusluokittelu joskus olemassa, mutta tällä hetkellä mennään tällä asteikolla, mikä täällä on. No, tästä valikosta voidaan sitten valita kaikki ne pintamateriaalit, joita tuolla reitillä on olemassa. Tähän on valittuna soraa, mutta sitten täällä voi olla kaikkea muutakin, mitä sillä reitillä sattuukin olemaan. Että varmaankin hiekkaa ja voi olla kivituhkaa jossain kohtiin ja sitten voi olla maa tai luonnonmukainen. Ylipäänsä tuo luonnonmukainen tarkoittaa sitä, että siellä ei ole mitään keinotekoisia materiaaleja. Ja näistä voi valita niin monta kuin haluaa ja ne tulee tänne näkyviin tänne listaan sitten.
Sitten päällystämätöntä, kuinka suuri osuus reitistä on päällystämätöntä. Sitä voi olla tietysti kaikki välillä 0 tai 100. Ja se sitten on laskettava siitä kokonaispituudesta sitten se prosenttiosuus siitä päällystämättömästä osuudesta. Ja sitten polkua samalla tavalla. Tiedetään kuinka pitkä matka on polkua siellä ja kuinka on tuo koko reitin pituus, niin siitä se prosenttiosuus. Ja pyöräiltävissä sitten, että jos sillä sattuu olemaan sellaisia osuuksia, että niitä pitää sitten niitä pyöriä työntää tai kantaa tai muuta, niin voidaan sitten laittaa tähän se tieto. No sitten saapumiskenttä. Mennään tässä aika nopeassa tahdissa tämä, mutta tähän on aikaa sitten perehtyä, kun pääsee tänne sisällön syöttöön itse kiinni. Saapumiskentässä voidaan kirjoittaa, että miten sinne eri kulkumuodolla päästään sinne kohteeseen. Ja sitten tähän voidaan kirjoittaa pysäköintialueesta tieto, että missä ne sijaitsee ja mitkä niiden osoitetiedot on. Ja sitten pääseekö niille mahdollisesti joukkoliikenneyhteyksiin. Joko suoraan sinne paikan päälle tai sitten lähelle sitä, että mistä on järkevä sitten siirtyä sinne pyöräilyreitille. No seuraavana kenttänä on majoitus. Tässä voidaan kertoa sitten niistä majoitusmahdollisuuksista ja palveluista, mitä siellä reitin varrella on. Tähän ei kannata mitään linkkejä ruveta lisäilemään, vaan sitten ylimäänsä kertoo, että mitä siellä reitin varrella on. Näihin varsinaisiin palvelupaikkoihin niin ei voi tässä tilanteessa laittaa tosiaankaan linkkejä. No sitten ruokailupuolella ja juomapuolella voidaan sitten kertoa sitten ruokailu- ja juomapaikoista. Saattaa hyvinkin olla, että nämä majoituspaikat ja ruokailupaikat voi olla joskus samoja, mutta ne sitten kirjoitetaan tähän omaan kenttäänsä. Ja sitten jos halutaan antaa tietoa siitä, että miten itse voidaan tätä ruokailua ja juomahuoltoa hoitaa, eli jos on sellainen reitti, että siellä ei ole mitään järkeviä palveluita sen reitin varrella, niin tähän voidaan sitten kertoa, että ota riittävästi omaa evästä ja juomaa mukaan. No hyvä tietää, jos tähän reittiin tai reitille liikkumiseen liittyy jotain sääntöjä tai ohjeita, ne voidaan kirjoittaa tähän. Ja sitten seuraavana kenttänä on esteettömyystieto. Jos tähän on sellaista tietoa syötettävissä, mikä jollain tavalla liittyy tähän esteettömyyteen tällaisella pyöräilyreitillä. No sitten päästään taas tuttuun kenttään myös yhteystiedot, syötekohteesta vastaavien tahojen yhteystiedot, että pluspainikkeen takaa päästään tällaiseen näkymään. Rooli on asiakaspalvelusisällön tuottaja tai ylläpitäjä. Tässähän voi olla yhdellä henkilöllä vaikka niin kuin kaikkikin roolit olemassa yhdessä organisaatiossa. Voi laittaa tähän ja sitten kirjoittaa tuohon tietenkin ne yhteystiedot, mitä siinä on. Mutta tässäkin muistutan, että lisätään vain niin kuin yksi tavallaan henkilö sitten, tai yhteystieto niin kerrallaan. Ei yritetä kirjoittaa kaikkia sitten tähän pitkään litaniaan samaan kenttään. On yksi yhteystieto aina kerrallaan. Lisätietoa kohteesta saatavilla. Voidaan sitten laittaa linkki ulkoiselle sivustolle, jossa on tietoa sitten tästä kohteesta. Ja muistutan tässä, että kannattaa linkittää silloin sinne ulkoiselle sivustolle, vaan jos siellä on jotakin semmoista tietoa, mitä ei tässä UTP-sisällön syötön kentissä ole kerrottu. Eli ei toisteta sitä samaa asiaa, mikä on jo kertaalleen sanottu niin jossakin muussa yhteydessä. No sitten valokuvat. Voi lisätä täältä pluspainikkeen takaa. Eli tässä voidaan tosiaan lisätä vain pelkästään valokuvia, ei linkkejä mihinkään kuviin. Ja tässäkin sitten ne kuvat pitäisi olla niin kuin omalla kiintolevyllä tai omalla verkkolevyllä, minne on sitten pääsy. Ja muistutan sitten vielä, että siinä on oikeus lisätä kuva, että tekijän oikeudet on sitten tiedossa. No kuvateksti on sitten semmoinen lyhyt kuvaileva teksti tietenkin siitä kuvassa esitettävästä asiasta. Ja alt-teksti palvelee sitten näkövammaisia ja ruudunlukija voi lukea ääneen sitten heille tämän kuvatekstin. Kuvia voi lisätä sitten tarpeen mukaan ja sitten tässä tilanteessa niin se ensimmäiseksi lisätty kuva on se niin sanottu pääkuva, joka tulee ensimmäisenä sinne ulkoilutietopalvelun näkymään siitä kohteesta esiin.
Ja muistutan taas tallentamaan, kun tähän vaiheeseen on päästy, että tiedot ei mene hukkaan, eikä tarvitse aloittaa alusta. Ja sitten viimeisenä on videoiden lisääminen. No tässä taas tuosta valokuvista poiketen, niin nimenomaan lisätään näitä web-linkkejä, URL-linkkejä. Ja kaikkein helpoinhan se tietysti, kun tiedetään se linkki, mikä vie sinne videoon, niin voidaan kopioida tähän kenttään. Mutta jos se joudutaan kirjoittamaan, niin sitten siihen kannattaa kirjoittaa se koko verkko-osoite, mikä alkaa sillä HTTP tai HTTPS-litanialla siinä. Ja sitten tietysti kuvaus siitä videosta, mitä se video sisältää. Ja nyt kun nämä kaikki tiedot on syötetty, mitä tässä on mahdollista antaa, niin sitten laitetaan tallenna, niin nyt ollaan päästy tähän pyöräilyn UTP-tiedon syötön ohjeen loppuun.